Moi Juha. Moi. Sä oot varmaan menossa verkelle. Joo, toimistolle aina välillä. Joo. Mitäs tänään ohjelmassa? Tänään vähän konseptoidaan tulevia Maker-koulutuksia, pidetään yhteyttä KV-kumppaneihin ja liittyen esimerkiksi meidän nyt julkaistaviin videoihin. Kuulostaa aika kiireiseltä. Ihan siisti, mutta kiireistä. Moi. Moi, hauska sattuma. No terve, terve. Onks kiireinen päivä tulossa? No inasen joo. Tossa on pari konsultantipyyntöä ottaa tuolla sähköpostissa ja koulutustioja pitäisi päivitellä ja sitten siellä ohjausryhmäänkin lähtee illalla. No koska se ehtii pelaamaan? Kotona. Moi Suvi. Moikka. Miten verkellä on mennyt tänä vuonna? Ihan tosi kivasti on mennyt, että ollaan ehditty jo pari julkaisua julkaista ja tehdä kyselyä ja videoita ja ollaan koulutettukin muutama tuhat työntekijää. Sä oot toiminnanjohtajana täällä, niin millaista verkossa olla töissä? No mikäs, tässä tosi kivaa tehdä merkityksellistä työtä ja huippuporukan kanssa tehdä töitä, niin tosi kivaahan tää on. Moi! Moikka! Vera, mä haluaisin vähän tietää, että mistä kanavista Verkeä voi seurata? No kannattaa ottaa seurantaa kaikki noin meidän somekanavat, eli Facebook, Twitter, YouTube ja Instagram. Okei. Onko jotain muuta kautta, mitä voisi saada tietoa Verken toiminnasta? No kannattaa tilaa myös meidän uutiskirjan. Mä lähetän sen joka kuukausi ja sitten tuolla meidän blogissa on aika paljon asiaa myös. Kappas, täällä on Mimmi. Sä oot kerrankin toimistolla. Hei! Missä sä oot ollut viimeksi ja mitä tekemässä? Aamulla oli tuolla työpajayhdistyksellä, me mietittiin heidän sosiaalisen median viestintää, että miten sitä voisi vielä parantaa, vaikka se hyvää onkin. Kuinka paljon vuoden aikana tulee reissattua? Me reissataan Markuksen kanssa vuodessa semmoinen about 110 päivää tätä Suomea ristiin rastiin. Kop, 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 kop. Moikka. Meitsi sai uuden videon valmiiksi, tuu tsekkaan. Joo, mä tuun katsomaan. Mulla on työhönnä tässä parhaillaan meidän KV-hankkeessa tehdään tämmöisiä hyväkäytäntövideoita 3 minuutin pätkiä. Tässä on nyt uusin valmistumassa Werneri Kasnakkila podcasti, mutta sen lisäksi tehdään paljon muutakin videoita. Ehkä maailman historian paras videosarja on, mitä nuorisotyöntekijän pitäisi tietää. Kannattaa katsoa. Moi Heikki. Moro. Sä teet näitä julkaisuja, tutkimustyötä ja Verkellä. Mikä on teidän uusi julkaisu? Meidän uusi on tämä viime helmikuussa tullut digitalisaatio- ja nuorisotyö, joka tehtiin yhdessä virolaisten kanssa. No kuinka paljon tällaiset julkaisuja tulee vuodessa? No yleensä semmoinen pari kappaletta vuodessa pistetään tulemaan. Joo, tekemistä riittää. Kyllä. Tämä on Verke Suomi.